Ja sä olit poikkeus, ainoa poikkeus, joka pystyy mut murtaamaan. Se on tuo aisti, joka sekoittaa, estää syttynyttä sammumaan. Mietittyjä, petettyjä, eronneita, karanneita, langenneita, rotkenneita, sisintänsä salanneita. Mä lupaan, että on hauskempaa meillä, jotka löytää syntisten pöytään. Kiusattuja, tuomittuja, perintönsä juhlineita, kivipohja pudonneita, kirottuja. An Arizona sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. Kitchi, kitchi, ay, ta, ta. Kitchi, kitchi, ay.